Moro. Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä tulee muutama valittu sana sisäministeri Maria Ohisalon peippailusta poliisin asiassa Viime aikoina on puhuttu paljon poliisin budjetista ja määrärahojen riittävyydestä. Ää, vielä ää, ennen budjettiriihtä valtiovarainministeriön elokuinen ää, esitys sisälsi leikkauksia poliisin budjettia tästä nousi tietysti äläkkä ja sitten ne leikkaukset peruttiin, mutta joka tapauksessa poliisin ilmoituksen mukaan heidän budjetti on noin 30 miljoonaa euroa alijäämäinen ensi vuodelle ja lisää rahaa ei, ei sisäministeriltä tai hallitukselta ole tulossa. Tässä on muutamakin Nyanssia. Aivan ensimmäinen on se, että valtio velkaantuu tämän hallituksen johdolla melkein 7 miljardia euroa ensi vuonna ja, ja aika monta miljardia vielä tulevinakin vuosina. Siihen nähden on hemmetin hämmästyttävää, että tämmöinen valtion ydintehtäviin kuuluva asia kuin poliisi eli sisäisen turvallisuuden valvonta ei ole saamassa riittäviä rahoja tai määrärahoja, vaan tuota sisäministeri Ohisalo on käytännössä köysissä ja siilipuolustuksessa tällä hetkellä kertomassa, kuinka vika ei ole ainakaan hänen, eikä hän voi, hän voi asian varsinkaan vaikuttaa. Aivan ensimmäisenä Ohisalo toteaa, että että voi väittää, että poliisilta leikattaisiin. Ja tämä on teknisesti ottaen totta, mutta Uh, vain sen takia, että et, tuota, he eivät ole nimenomaan leikanneet budjettia, mutta jos samalla vastuut ja velvollisuudet uh, sisäisen turvallisuuden hoitamiseen liittyvät vastuut uh, kasvaa, niin voi ajatella, että et se se olemassa oleva resurssi kuitenkin vede, vedetään pikkusen ohuemmaksi. Näin niin kuin vertauskuvallisesti, jos mä kertoisin julkisesti, että uh, eläkkeiden indeksikorotukset pitäisi uh, jäädyttää, niin Maria Ohisalo ja Vihreät olisi ensimmäisenä kertomassa, että kuinka paha porvari Teresa Mallahti on leikkaamassa eläkkeitä, vaikka teknisesti ottaen kyse ei ole mistään muusta kuin siitä, että jäädytetään menot kullonkin olemassa olevalle tasolle. No toinen asia sitten oli se, että Ohisalolla on ruvennut ja hallituksella ja tolpat siirtyy sen suhteen, että mitä poliisille oli tarkoitus tehdä ja mitä, mitä nyt ollaan sitten uudestaan linjattu. Nyt Ohisalo vetosi siihen, että et tota, aikovat varmistaa, että sisäisen turvallisuuden selonteossa linjattu 8200 poliisia vuoden 2030 loppuun ö, tulee täyteen. No Alun hän siis, kun tämä hallitus aloitti, niin linjaus oli se, että pitää saada 7500 henkilöä vuoteen 2023 mennessä. Mutta näiden ö, ö, nykyisten budjettien valossa niin tämä tavoite ei tule täyttymään. Ja niinpä nyt. Ö, Sisäministeri ja muu hallitus onkin siirtynyt vetoamaan tähän uuteen toukokuussa julkaistuun sisäisen turvallisuuden selontekoon, jossa on linjattu, että poliisia pitäisi olla 8200 vuoteen 2030 mennessä. Eli samalla tavalla kuin työllisyystavoitteiden suhteen, niin tolpat siirtyy. Ensin piti olla 60 000, 60 000 ihmiselle työllisyyspäätökset vuoteen 2023 mennessä, ja sitten se olikin 80 000 vuoteen 2030 mennessä, ja no niin edespäin, niin edespäin. Kyllä te, kyllä te, tuota, Ymmärrätte. Ja sitten ehkä naurettavinta tässä on, että, että, Ohisalo sanoo kyselytunnilla, että, että toivotaan, että sieltä poliisista ei tarvitse henkilöstöä paljon irti sanoa. Mun mielestä tämä tämmöinen toivo ja huolipuhe, niin tämä ei oikein sovi ministerille ottaen huomioon, että ministerit on Suomessa ylimpiä vallankäyttäjiä. Maria Ohisalon ei sisäministerinä tarvitse toivoa yhtään mitään. Hänellä on valta päättää oman hallinnonalansa, eli sisäministeriön, eli myös poliisin budjetista. Hänellä on myös valta neuvotella muun hallituksen kanssa siitä, miten näitä valtavia miljardien eurojen velkapotteja oikein jaetaan. Ja jos jos he päättävät, että he eivät anna poliisille heidän tarvitsemansa Ää, tuota, rahallista tukea, niin silloin on ihan turha sanoa, että toivotaan yhtään mitään. Silloin on totta tehnyt päätöksen, ja nämä on niitä kuuluisia arvovalintoja, mistä sitä laulua kuultiin esimerkiksi sipilahallituksen hallituksen aikaan, ihan kyllästymiseen asti. Ihan turha yrittää vetäytyä vastuusta. Teillä on valta, teillä ministereillä, hallituksella on valta, tehkää päätöksiä, älkääkä selitelkö. Ja jos teettekin päätöksiä, niin, niin tuota, ottakaa niistä ainakin vastuu. No sitten toki ei nyt ole syytä pelkästään Maria Ohisalo vetää tässä köljältä, vaan kyllähän tämä kehitys on ollut, ollut tuota, nähtävissä vuodesta 2010 asti ja jokainen hallitus vuorollaan on, on nipistänyt poliisilta aina sen, mitä pystyy. Kehitys kääntyi tuossa sipilä hallituksen aikakaudella ja, ja nyt poliiseja on vuonna 2020 oli suunnilleen sama määrä kuin vuonna 2019. Eli tota, ok, poliisin budjettia on saatettu edellisvuonna tai sitä edeltävänä vuonna pikkusen kasvattaa, mutta poliisien määrää se, se ei ole vaikuttanut. Mutta mut sanottakoon vielä, alleviivattakoon, pelkästään Maria Ohisalo ei ole syyllinen tähän nykyiseen tilanteeseen, vaan myös ä, edeltävät hallitukset, joskin edel, ä, Sipilän hallitus myös ä, korotti määrärahoja sillä tavalla, että poliisien määrää saatiin kasvatettua. Mutta enihu, tämmöisenä yleisenä pointtina vaan haluan korostaa sitä, että ministerit eivät ole siinä asemassa, että heidän tarvitsisi toivoa yhtään mitään tai että heille, heidän pitäisi koko ajan olla huolissaan jostain, vaan he voi ihan itse asiassa päättää siitä, miten näitä meidän yhteisiä varoja jaetaan ja mihin niitä käytetään. Ja jos se painotus ei ole poliisiin, silloin kun poliisi tarvitsee lisää rahaa ja uudet, uudet tuota, sisäisen turvallisuuden uhat, meitä kohtaa, niin, niin se on sitten arvovalinta, ja siitäkin täytyy kantaa vastuun. Mutta muiden osoitteleminen sormella on, on suorastaan niinku vastuunpakoilua. Toki siihen on tältä hallitukselta jo totuttu. Mutta äh, täältä tämän pidemmittä puhetta tähän, me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro!